No niin. Se on sitten tietysti taas erittäin hyvää huomenta. Ja tervetuloa Tapio Tein kyytiin. Se on maaliskuun 25. päivä, perjantai. Kello on hieman yli 5:30 aamulla. Olen tässä pakatulla pyörälläni matkalla tuonne Pasilan juna-asemalle. Tarkoituksenani matkustaa Ylivieskaan ja sitä kautta Kalajoelle. Tuli tämmönen spontaani Pohjois-Pohjanmaan reissu nimittäin tälle viikonlopulle. Aion tavata ihmisiä ja hoitaa hieman asioita. No, ne ei varsinaisesti ole tämän videon pääaihe. Mä nyt ajattelin, että pyöräilijä kun olen, mä hoidan näitä siirtymiä pyörällä ja saatan viikonlopun aikana muiden toimien ohessa käydä kans vähän kampia veivaamassa, kuka tietää. Niin, että ajattelin, että toivotan sinut hyvä ystävä näin videon välityksellä tervetulleeksi tämän Pohjois-Pohjanmaan reissun pyöräilyosuuksille. Reissu-vlogit ja tämmöiset matkapäiväkirjat ja muut vastaavat on aina mukavaa katseltavaa omasta mielestä. Siksi ajattelin, että jään sinullekin näitä tunnelmia pyörän selästä ja reissun päältä. Mutta hei, nyt täytyy vaihtaa näkökulma tai kuvakulma rintavaljailta käsivaralle. Testataan hyvän aika minkälaista kuvaa ottaa Denveri, tienvieri. Toki voidaan vilkaista tätä vekotinta ensin. On tämä vähän tämmönen muovisen ja lelun tuntonen. Painoa varmaan puolet siitä, mitä GoPro Hero 5 painaa. Siinä on joku sama ihme käynnistysääni kuin Windows 95. No niin, vaihdetaanpa kameraa. Joku parjasi, että tässä on aivan kamala tämä kamera oma audio. Ties sitten. Mä vähän kotona testailin, niin kyllä se audio oli semmonen ihan siedettävä. Mikrofoni oli vaan melkoisen herkkä, että ääni löi särölle melkoisen helposti. Että nyt jos tästä taas Hero 5 puolelta katsellaan, miltä tämä kamera näyttää, niin eihän oikeastaan siis tästä muuta pahaa sanottavaa ole muuta kuin, että tämä on hieman kömpelö ehkä vauhista käyttää, kun vähän aikaa saa tätä mode-nappulaa tässä pitää pohjassa, että kamera käyntiin lähtee. Noin ikään. Ja sitten tietysti kun sitä painetaan capture-nappulaa, niin lähtee video pyörimään. Toisaalta, voiko niitä sanoa ominaisuuksiksi vai puutteiksi, jos on 50 kamera ja sitten useamman sataisen kamera vertailussa, niin pakostihan niissä aina jotain pientä eroa löytyy. Mutta sitten tässä on semmonenkin näkökulma, että tämä kamera ehkä tulee olemaan B-rolli käytössä ja tämmöisessä vloggauksessa ja semmoisessa vähemmän kiireisessä rennossa kuvailussa ja jutustelussa. Niin oikeastaan mä luulen, että ei ketään kiinnosta, että onko esimerkiksi tämä pätkä, tämä selfie-otos otettu 50 vai 500 euron kameralla. Olisiko, että sisältö ratkaisee enemmän kuin se väline, millä on kuvattu. Näin minä ajattelisin. Intercity Train 21 from Helsinki to Oulu via Tampere and Seinäjoki stops at track 3. This service will call at Tikkurila, Tampere, Seinäjoki, Kauhava, Kokkola and Ylivieska.
käymään mutka Tampereellakin. Ohikulkumatka pitempää asettumista odotellessa. No vaan mehän on kahvit juotu tuossa ja nyt sinä voit ajoa seuraksi tuonne Kalajoelle asti. Mitä sulla oli tuolla kaapissa? Mitä sieltä löytyi? Pannaania. Pannaania! Ylivieskalaista tsikiittaa. Hei, meillä tulee ihan huippu Ylivieska-Kalajoki pyöräilypäivä. Nyt meitä ei ainakaan syö 1 miljoona hyttystä niin kuin Kalajoella kesällä. Onko tässä paljon hyttysiä? No niin, sato. Mistä se johtuu, että aina kun me lähdetään pyöräilemään, sattaa vettä? Se on kova mies ajaha, kun meillä toisilla on tämmöiset bikepacking-vehkeet, joihin on saunakamat pakattu. Hänellä on viheriä reppu. Siellä on saunakamat valmiina. Eikö sanoin vaan, että saunakamat valmiina repuusa? Joo. Tämä meidän reitti kulkee tästä Ylivieskan Niemelän kylän kautta tuonne Alavieskan keskustaan, josta sitten siirrytään valtatie 27 tai oikeastaan sen lähimaastossa mutkitteleville pikkuteille. Matka on noin 40 kilometriä. Meiltä niin sanotusti loppuu kelvi eli KLV eli kevyen liikenteen väylä. Me muutetaan maantiepyöräilijöiksi. Kumpi menee edelle? Haluatko sä ajaa takana? Joo. Mä ajan tuuleen suojaa sulle. Huutele sitten, jos on liian kova vauhti. Joo. Ja Karjasen ja vihellä, jos mä häviän horisonttiin. Mä soitan. Joo, soittele. Heippa! Ne voi olla viimeiset tämmöiset hyvät pyöräilykelit vähän aikaan täällä Kalajoki, Alavieska, Ylivieska seutuvilla ja vähän laajemmaltikin tässä lähiympäristössä. Se on ilmatieteen laitos luvannut vissiin 10 senttiä lunta. Alkaako oli ensi yönä, satahan vai tuossa lauantai-sunnuntai vastaisena yönä. Ja myrsky tuulta jopa 26 metriä sekunnissa. Ollaan niin sanotusti hyvän sään aikana liikkeellä. Fillari kulkee. Kulkee. Se on sitkeä mies. Pannaania missäs kylässä me nyt ollaan? Niemelän kylä on takana, mutta me ollaan Alavieskaan tultu. Alavieskan puolella. Oiskohan se on Ylivieskasta Alavieskaan noin 20 ja jos Alavieskan keskusta on 6, niin jopa 14 kilometriä taivallettu. Miltä selkäreppu tuntuu? Siellä se tulee perässä. Jossakin roikkuu, kolina kuuluu. Mä oon joskus saanut sanomista siitä, että banaaninkuoria ei saa heittää luontoon. Mä näytän teille tämmöisen pienen taikatempun. Tapio T. Goes David Copperfield -tyyli. Syö vaan tietysti tämä viimeinen palanen pois. Ja otetaan, että tuo auto menee ohi, ettei se näe. Nimittäin homma käy niin helposti, että tämä banaaninkuorehan voi, tai siis tarkemmin ottaen banaaninkuori voi taikoa kadoksiin. Se katoaa sillä lailla, kun minä laskin 3 ja sanon hep tähän tyyliin. 1, 2, 3, hep. Siis se käy näin helposti, ei tässä mitään sen kummempaa tarvita. Muutama kilometri matkaa Alavieskan keskustaan. Tuossa nähtiin muutama joutsenkin pellolla bannaanitauon päälle. Tämmöistä kevyttä pientä tihkusadetta tässä ripsii kasvoille.
Veikkaan, että hirviä lumimyrsky alkaa muuten heti, kun päästään tältä reissulta Kalajoelle perille. Eli jopa sakenne tässä spiikkiä pitäessä. Saas nähdä, miten meille käy. No niin, se on jonkun verran meidän lenkin aikana Kalajoessa vettä virrannut. Yhden kaverin kanssa kerran tuolla jossakin heiteltiin uistinta. Kaverilla oli hupparin taskussa 1,5 litran jahava pullo ja se tipahti tuonne virtaan. Se ei auttanutko lopettaa kalahommat ja lähteä S-Marketista ostamaan uusi pullo. Ei vaan itse asiassa se oli muutama kilometri tuolla alajuoksulla päin, missä on se pato. Mä ajattelin, että mitä se kaveri huusi niin hirviästi, niin pullo putos. Ota kiinni. 1,5 pulloa, eikä mitään 1,5 litraa punaista jahavaa. 1,5 pulloa. Sanat sekosivat. No niin. Sitä ollaan sitten saavuttu tänne Alavieskan kontrollipisteelle ja lähdetään brevettikorttiin hakkeen leimat ihan vaan tässä vähän hanureita leppuutellaan täällä hehkeässä kevät-talvikelissä. Onko siellä kahvila auki? Haetaanko jotain hyvää? Jäätelöt. Oli pakko ottaa se limunaatti, joka tipahti kaapista lattialle, ja tämä on tämmöistä kolajuomaa tämä Pepsikin, että tämä varmaan joo, se räjähtää. Alavieskaa se on pihalla. Siinä on kuule kommeita autoja. Kummaa sä otat? Mä haluaisin mieluiten tuon valakosen. Ota sä tuo musta. Mulla on turbo. Sulla on turbosaappi ja mulla on pelkkä saappi sitten. Ne pyörät jääpi tähän. Pojat pienellä tankilla. Sinusta on niinku tommonen sanotaan randonneuri tulossa kovaa vauhtia. Kylläkin. No, on limunaati hyvää. On. Ja me ollaan vissiin tämän meidän breikin jälkeen valmiita jatkaa matkaa. Kyllä. 20 takana, 20 edessä. Nyt mennään valtatie 27 varteen ja sitten pikkuteille sen lähimaastoihin. Käännytäänkö takaisin? Mä oon jotenkin varmaan tämän. Ei ajeta tästä. Takaisin tien varteen. Tuleeko tatkaa joku? Tulee. Tarkasti saa kahtella. Katso alavieskalaista gräveliä. Tämä on hieno, kun se on aikoinaan tie mennyt ihan talojen pihoja viistäen. Kyllähän täällä olikin vanhat tiet yllättävän hyvässä kunnossa. Jatketaan siis vanhaa tietä. No vain poikia onnisti. Täytyy ottaa tämä tämmöisenä kasvattavana randonneur-kokemuksena. Ja vähän jo tuntuu, että tälle talvelle ohjosuhailut riittäisi. Brevettiherkkuja Ylikäännässä. Kiitos. Nämä on muuten hyviä. Siellä on taas muuten tuulta varmaan luvassa, kun päästään tuonne isomman tien varteen. Semmoiset peltoaukeat, mutta olisiko tässä nyt semmonen
Sanotaan 25/40. Sitten päästään saunaan. Paikkakunnan rajatasa vaihtuu, mutta pojat saa silti vielä vähän polokia. Suunniteltiin, että Etelänkylän kautta ajeltais mikä se on se finaaliosuus. Ajattelin, me ollaan melkein tyngällä. Melkein 30 kilometriä jo. Retkipyöräily, se on oikeastaan aivan parasta. Haluatko sä nikkersiä? Vois sitä palaa. Ota nikkersiä, kun sä tarjosit pannaa, niin mä tiesin eilen Pukinmäestä nämä ostaa. Pukinmäestä osti ja Tilivisperälle tuli syömään. Kilometriä vielä. Ihanaa. Ja tervetuloa tänne Tyngälle. Saadaan lumisadetta tervetuloa toivotuksena. Kohta tämä valtatie 27 osuus päättyy. Me päästään pyörätielle. Ja sitten käännytään Etelänkylää kohti. Mutta minusta on turhan aikaista puhua takatalvesta maaliskuussa. Joo. Jos jossain vapun tienoilla tulee tämän verran, niin sitten ehkä kehtaisi jo puhua varovaisesti takatalvesta. Se on jäänyt kukaan tullakin vielä. Joo. Ja maaliskuun 25. päivä. Perjantai. Kalajoki. Tää on ihanaa. No nyt voidaan sanoa, että ollaan virallisesti pelipaikolla, kun ollaan tässä Kalajoen taajamakyltti ohitettu. Tämä tästä. Joo. Mä kotua lähteensä totesin, että viikonlopun aikana saatetaan pyörittää kampia. Ja se voi olla, että jos tästä oikeasti heittää vielä 26 metriä sekunnissa tuulta, olkoon mistä sanosta hyvänsä, niin en tiedä. Jos olisi autolla tullut Ylivieskasta, olisiko tullut enää lähettyä lenkkeilemään? Olisi heitetty pyörät talliin ja todettu, että se on saunaa aika suoraan. Pari päivää sitten reissuun lähin polokasi kotua Pasilaan. Nyt sitten vastaavalla tavalla asemalta kotiin. Tikkurilasta Puksuun. Oli siinä semmoista
pyöräretkimeininkiä. Jotain rujolla tavalla kaunista. Nastarenkailla, pääosin paljalla asfaltilla. Banaanisyötiä ja suklaapatukoita pikkuräntäsatteessa. Limsajuontia Alavieskassa. Ja paikoittaisia sohjoja vielä pienemmillä teillä. Ai niin, ja unohtamatta tietenkään sitä loppumatkan lumisajetta. Saunaamiset. Vanhojen levyjen pyörittämiset. Bassolla ja kitaralla soittelu. On siinä semmoista random neurin kevyttä reissuelämää. Mutta kyllä se on hyvä ystäväni sillä lailla, että tämä video tuleehan tänne päätepistettänsä kohti. Ja se on ollut suuri ilo sinulle jakaa näitä tunnelmia ja kaikenlaista meininkiä tältä reissulta tämän videon välityksellä. Ja opetella muuten tuota Denverin kameraa käyttää samalla. Ja vähän kokeilen, että minkälaista B-rollia sillä näille videoille syntyy. Minä toivottelen iloa ja rauhaa sinun päivääsi. Ja takkuun varmasti me nähdään taas seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos, että olit mukana tällä reissulla. Heippa!